Vielä toinen näytös. No niin, tervetuloa tähän toisen eli ensimmäinen jakso oli ykkösjakso ja tämä on nyt kakkosjakso. Tämä on nyt kakkosjakso. Ja tässä kakkosjaksossa minä esittelen ensin pehmoleluni ja sitten tämä koko huoneen tilan. Eli ensiksi minä näytän ensimmäisen rattimerkin. Tästä ei näin. Eli täältä tuosta kiinni. Noin. Tai sitten tästä kiinni näin. Sitten tämä pehmoleluni. Tämmöinen kaveri on se. Tällainen kaveri on se.